Mielestäni tässä on eräs apu vanhemmille on oikea tieto hujoudesta. Ja siihen oikeaan tietoon liittyy sellaisia asioita, että mikä se ujous lopultakin on. Se on vain ja ainoastaan ensimmäinen, puhutaan tämmöisestä initiaalireaktiosta, ensimmäinen reaktio uudessa, yllättävässä ja odottamattomassa tilanteessa. Ja se on lyhyt salpautuminen, muutaman sekunnin, muutaman minuutin, semmoinen, että en halua tehdä, en halua mennä tuonne, ja siitä seuraa semmoinen niin kuin epämiellyttävä tunne, se ei ole mitään muuta. Joo. Ja sitten jos tästä seuraa se, että ihminen ei koskaan menekään minnekään, niin silloin on kääntyy katse ympäristöön ja kasvattajiin. Aha. Ja ensimmäinen asia, mikä minusta on tärkeää, on sen todellakin kertominen, että mikä se ujous on. Ja toinen asia on sitten tämä, että minkä takia sanoin tuossa äsken, että nämä ovat kuplia, nämä odotukset. Se, että kun me puhumme esimerkiksi sosiaalisuudesta, niin me tavallisesti tarkoitamme sosiaalisia taitoja. Siis kyky olla toisten ihmisten kanssa, kyky kuunnella heitä, kyky ymmärtää heitä, kyky ratkaista ongelmia, kyky käyttäytyä rakentavasti aggressiivisuuden tilaan. Nämä ovat sosiaalisia taitoja ja näillä selvitään sosiaalisissa tilanteissa. Ja nämä eivät ole kytköksissä sosiaalisuuteen, siis tähän temperamenttipiirteeseen, eivät ujouteen, eivät mihinkään. Ne ovat opittavissa ja kaikki ihmiset voivat nämä oppia. Mutta mikä on mielenkiintoista on se, että sosiaalisissa taidoissa empatian osuus on hyvin tärkeä ja ujous korreloi empatiaan, mutta ei sosiaalisuuteen. Ujot ihmiset ovat empaattisia. Me emme tiedä minkä takia, mistä tämä johtuu, mutta näin on. Eli heillä on ikään kuin heillä olisi synnynnäinen kyky paremmin kuunnella muita ja ymmärtää nimenomaan muiden tunteita. Kun tämä sosiaalinen ihminen voi tulla ja puhua 2 tuntia itsestään ja sanoa, että olipa mukava ilta. Aivan. Ottaa koko tilan. Tämä on niin kuin ensimmäinen, että vanhemmat ymmärtävät sen, että ihan oikeasti tämä on ihan mukava ominaisuus, siitä ei tarvitse huolestua. Ja sitten tulee se, että mitä tehdä. Ja oleellista siinä on nimenomaan ensiksi on tämä aika, että edetään lapsen ehdoilla. Mm. Toinen on sen asian tajuaminen, että pienen lapsen turva on aikuinen. Pienellä lapsella ei ole vielä niitä omia selviytymiskonsteja, vaan ne tulevat vähitellen. Ja se tarkoittaa, että pitää sietää sitä, että aikuinen istuu pienen lapsen kanssa siellä musiikkileikkikoulussa ja istuu siellä balettitunnin eteisessä niin, että lapsi tietää, että siellä se istuu. Pitää sietää sellaista, että tätä tämmöistä riippuvuutta, mitä meidän kulttuurimme sietää aika huonosti. Ja siihen itse asiassa liittyen se tavallaan myös mahdollistaa vanhemmalle aika monia uusia kokemuksia. Se, että istuu siellä lapsen kanssa siellä kerhossa tai muskarin penkillä, niin sehän antaa mahdollisuuden tutustua siihen omaan lapseensa ja muihin lapsiin. Nimenomaan. Ja että se itse asiassa tuo, että vaikka helppo on ajatella, että se vaan ikään kuin vie, että pitää tehdä, että se vie aikaa ja jos joku muu jää sinne heti itsekseen. Mutta sehän antaa mahdollisuuden niin kuin nähdä, että miten se homma siellä toimii ja miten tämä mun lapsi siellä, miten hän siellä. Nimenomaan. En ole koskaan tullut korostaneeksi tätä näkökohtaa, mutta näinhän se juuri on. Että se on niin kuin myöskin semmoinen oppitunti siihen, että niin kuin seurata sivusta, että kuinka minun lapseni sitten käyttäytyy, kun on vaativa tilanne ja lähteä sitten tästä viemään eteenpäin. Kuitenkin on hyvin tärkeää se, että temperamentin tunnistaminen, se ei tarkoita sitä, että lapsi saa käyttäytyä miten tahansa aggressiivisesti, kun sattuu olemaan tämmöinen temperamentti, vaan kaikkien lasten täytyy oppia käyttäytymään sosiaalisesti. Eikä se tarkoita ujon lapsen kohdalla sitä, että kunnioitetaan ja annetaan hänen sitten olla, vaan ujolle lapselle on hyvin tärkeää, että rakentaa mahdollisimman paljon semmoisia kokemuksia, että muiden lasten kanssa on hauskaa, ja sitten niitä kokemuksia, että mitä minä teen, että minä uskallan mennä sinne joukkoon. Ja tämän kun katsoo sitä oman lapsensa käyttäytymistä, niin siinähän voi sanoa, että hyvä, että teit näin, tämä oli hyvä. Ja rohkaista juuri niitä ensimmäisiä elkeitä, mitä se lapsi itse yrittää päästäkseen muiden joukkoon. Että siinä tavallaan kysytään niin kuin siltä vanhemmalta ja ympäristöltä semmoista tiettyä malttia, niin kuin antaa sen ujomman lapsen niin kuin muodostaa se oma mielipiteensä ja se pieni aikaviive, jotta hän niin kuin tulee kuulluksi ja pääsee mukaan.